Tervetuloa kaikki meidän uuteen videoon. Tänään me tullaan katsomaan, että mitä näiden joulukalentereiden sisältä löytyy. Nämä on siis kaikki tämmöisiä, varmaan voisi sanoa, että aika suosittuja lasten lelujoulukalentereita. Ja meidän oli pakko tehdä tämmöinen video, jotta me vältettäisiin viime vuoden karvaat pettymykset, kun ostettiin joulukalentereita, joiden sisällöstä ei tiedetty mitään. Ja nyt me tehdään tämmöinen video, mikä me oltaisiin toivottu näkevämme vuosi sitten, kun ennen ostetaan joulukalentereita joulua varten, ettei lasten joulu mene pilalle. Tuutte siis näkemään, mitä näiden sisältä löytyy, ja sitten videon lopuksi me näytetään myös, että mitä löytyy niiden pettymyskalenterien sisältä. Joo. Ja kerrotaan myös, että onko nämä nyt pettymyksiä vai onko nämä hyviä meidän mielestä. Okei. Mutta ihan ensin, mehän ollaan ostettu nämä joulukalenterit meidän lapsille. Näitä ei ole saatu keneltäkään, tämä ei ole ostettu mainos eikä mitään, joten me halutaan varovasti kirurgisesti avata nämä joulukalenterit täältä takaa, jotta me voidaan ottaa tämä sisältö täältä pois, tuhoamatta tätä ihanaa joulun taikaa, mikä tulee sille lapselle, kun se saa itse availla näitä. Eli ikään kuin me ollaan vähän niin kuin jotain tämmöisiä salapoliiseja, jotka ottaa sen aarteen esiin ja sitten laitetaan takaisin, niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Mistä aloitetaan? No, aloitetaanko tästä Muumista? Meillä ei ole mitään Muumileluja olemassa vielä. Tämä mun mielestä sen puolesta olisi kyllä ihan kiva. Joo, mä toivon, että tämä on niinku hyvä. Sitä mä vaan niinku kaikki vanhemmat toivovat, kun ne jotain lapsille ostaa. Taas hyvä juttu. Tää ei nyt toiminut, tää alkuperäinen idea, että me leikataan nämä varovasti täältä takaa, koska ne oli liimattu niin visusti kiinni sinne. Ja sitten tämä kalenteri olisi tuhoutunut, jos me oltaisiin ne tuolta otettu. Eli me joudutaan nyt avaamaan nämä luukut. Ja miten me muistetaan, että mikä hahmo kuuluu mihinkin luukkuun? Tule. Tähän tarvitsen kuin lusikan. Missä mörkö? Ja silleen taittamatta hirveästi sitä luukkuu. Okei, mun eka fiilis on nyt tästä muumikalenterista, että tää on just sitä, mitä mä niinku olettaisinkin saavani tämmöisestä muumikalenterista. Nää on niinku kovaa, kestävää tekoa. Tässä on kaikki ne hahmot. Mitä nyt, no ei ehkä varmaan ihan kaikki. Niin siis tää tuli tämmönen lappu mukana, tää varmaan vanhemmalle vinkiksi, että jos ei muista, että mikä minkäkin hahmon nimi on, niin täältä voi tarkistaa, että hän on primadonnan hevonen. Mutta oliks viime vuoden joulukalentereissa mitään tämmösiä lappuja, koska kaikki oli niin yllätys meille? Oli siinä Peppi-kalenterissa. Niin, mutta ei tässä toisessa. Mut joo, siis mä uskon, että näillä on pitkäkestoinen elämä meillä, että nämä osallistuu kaikenlaisiin leikkeihin. Nämä menisi varmaan kylpyykin. Ja tämä on yksi syy, minkä takia me haluttiin suosia nyt niinku tämmöistä ikään kuin lelukalenteria kuin että suklaakalenteri, koska nämä säilyy ja näillä leikitään vielä pitkään. Eli tämä ei ole vaan, että tai että leikinpä hetken ja heitän pois. No mä tykkään, että tässä on niinku kaikki, mitä täältä tuli, on niinku tämmösiä figuureita ja hahmoja. Että täällä ei ole mitään semmoista ylimääräistä tilpehööriä niinku vaikka muumien ruokia mukana tai mitään leijoja tai jotain pientä, koreja. Niin, vielä pienempää. Vaan että nämä kaikki on niinku oikeasti muumihahmoja. Tosin tätä kissaa mä en muista. Kissan pentu on hän. Niin. Mutta tota... No mut muistatko tätä tämmöstä? Sopui. Piisamirotta. Mutta mä luulen, että näitä leikkeihin varten voisi olla semmoinen muumitalo paikallaan. Mä näin kirpparille, että oli myynnissä semmoisia niinku tyhjiä muumitaloja, että missä puuttuu nimenomaan nämä hahmot. Okay. Tässä voisi hyödyntää tuosta kirppikseltä semmoisen niinku talon. Se olisi niin hyvä. Että sitten sinne voisi kerätä niitä. Niin, ja sitten tuon viimeisen jutun kun avaa, joka on tämmöinen kaleidoskooppi, joka on niinku ihan sikat siis mikä hyvä. Mitä siellä niinku näkyy? No kun sä katsot, täällä on tällaisia niinku glitteriasioita, ja sitten kun sä pyörittelet tätä, niin sitten sieltä tulee makeita muotoja. Ja mikä nyt kaleidoskooppi? No en mä muista. Tiedätkö, kun sä katsot ja sitten se vääntää kaikkea. Mä luulin, että siihen tulee muumitalo tohon. Ja varmaan lapsetkin luulee, kun ne, että muumitalo tulee tosta. Ja sitten ei tule. Niin, että siinä voi tulla pettymys. Joo. Eli voidaanko suositella muumikalenteria? Joo, kyllä mä voin. Mä tykkään tästä myös. Otetaan toinen kalenteri. Ja nää täytyy laittaa takaisin tonne, silleen CSI-meiningillä, ettei kukaan huomaa, että ollaan käyty. Otetaanko sitten seuraavaksi ryhmähau? Okei. Okay. Ja sitten kuvaan laitetaan se. No niin! Yes. Hyvä. No, nää on niinku kunnon leluja. Nää on niinku tällaisia niinku duplon kokoisia. Joo. Oi, ui. Onpa tiukka. Siis mä oon yllättynyt. Joo. Näitten kuvien perusteella mä kuvittelin, että täältä tulee just semmoista pientä muovitilpehööriä. Joo, taisi olla paperinukkeja tai jotain, mutta täällä on ihan talot ja sitten voi leikkiä niillä. Joo. Joo, ja tää on kiva, että nää ei oo niin pieniä. Että tää sopisi just jo niinku pienemmillekin lapsille tavallaan, että ei tarvi pelätä, että kissanpentu menee suuhun.
Niin, niin, niin. Jos vertaa kokoa, otappa sieltä semmoinen muumi. Ai tää kissa. Niin. Siis kato mikä kokoero. Mut kato, nää voi leikkiä keskenään, kato. Hello. Mm. Mut nää on niinku isompia kuin muumit. No mut tää olikin isompi kalenteri, tää oli varmasti hintavampi kuin toi. Okei. Okay. Mitä täältä tulee? Sieltä tulee vähän taloa. Luistinrata. Jotain tämmösiä esteitä. Nuotio. Nuotio, niin. Mitä nää on jotain partiolaisia tai jotain. Ja karhut. Niin, eli tässä on niinku tämmönen joulumetsä, että ne on varmaan jouluretriitillä. Täällä on tämmönen lyhty. Niin, lyhty. Mm. Joo, ja peuroja, metsän eläimiä. Mm. Se ei pysy pystyssä, että siitä niinku miinus. Ei, kyllä se pysyy. Kyllähän ne tuolla on, niin. Tää on pieni vasatia, että sehän aluksi pysykään pystyssä, kun ne vähän vanhenee. Niin. Mut kuuluuko sitten karhut ryhmähauhun? Niinku tavallaan. Onks nää niinku jotain hahmoja, mitä on siinä oikeesti siinä ohjelmassa? Mä veikkaan, että nää on niinku ne alfat. Nää on ne pomot ja sit nää on ne työläiset. Ja nää tekee tehtäviä. Niin, ne pelastaa näitä muita. Nää on ne pomot. Joo. Mm. Me ei niin tiedetä, mikä ryhmähau on. Mut meidän lapset varmasti tietää. Ne osaa sanoa, että mikä mitäkin kukin tekee. Mutta on kiva, että näitä koiria nyt oli kuitenkin näin paljon. 2, 4, 6, 7 erilaista koiraa. Ei tuu riitaa. Jokainen saa muutaman koiran. Voisin kyllä suositella. Mm. Jos on niinku perheessä sanotaan tosi suuria koirahau-faneja, Paw Patrol. Koirahau. No. niin. Jos ne on silleen, että vitsi, tää on parasta maailmassa ikinä, niin ehkä tää voisi olla ihan hyvä. Mm. Mut niin. Kumpaa mieleisempi, muumi vai ryhmähau? Ai, jos mä saisin valita. Mm. No muumit on aina lähellä mun sydäntä. Mä ajattelin kans muumit. Mm. Mä tykkään Naantalistakin, se on hieno paikka. Okei, okay, seuraava. Okay. Sitten siirrymme Pipsapossu-kalenterin pariin. Okei, okay. Tää menee nyt vaikeeksi. Yes. Tää on vähän niinku... Tää tippui nyt jostain tämmönen. Se on se koirahau. On fillari. Anna miltä ehkä tänne. Kitaraa. Skeittilautaa. Joulukuusi. Tähän valot. Ei. Lumiukko. No niin, mitkä on ensimmäiset fiilikset tästä joulukalenterista? No mun mielestä tää on näistä eniten semmonen vähän tilpehöörikalenteri. Jotenkin, niin. Että tässä on vähän semmos niinku halvan näköistä tää. Tai turhaa, ehkä turhaa, niinku tämmönen muovinen junarata juttu. Niin, tai muovinen kitara. Nää on vähän tämmöstä niinku todella yksinkertaista. Mm. Niin, että tarkoitan, niinku me aina mietitään, että mitä tarkoitetaan muovisen pilpetöörillä, on semmoista, että mikä se on se uudelleenkäyttöarvo niinku lapsi, millä todennäköisyydellä se nostaa jonkun tällaisen toisen kerran ja leikkii tällä. Mm. Meneekö nämä hahmot näihin? Ei ne oikein kovin hyvin pysy, mutta niinku se, että se, mikä se funktio, niinku tällä mä näen, että tälle ei ihan hirveästi niinku tehdä mitään. No se on osa se sitä leikkiä. Se on osa niinku sitä, niinku, vähän niin kuin tuossa oli noin nuotiot. Hei, onko toi karhu tästä vai tuolla? Joo, se oli tästä, se on vähän niin kuin lahja varmaan. Se tulee varmaan kato täältä. Mm. Nämä on niinku niitä samanlaisia kuin Pipsa niinku ne lelut, mitä kaupoista saat. Näin on liikkuvat kädet vähän näin, liikkuuko päät, joo. Et sit jos on perheessä Pipsa-possu-leluja, niin sit tietää miten nämä toimii. Jalat liikkuu näin, ne voi istua ja näin. Nämä hahmot on hienoja. Näillä on varmasti käyttöä, mutta tämä kaikki muu katoo varmaan. Ehkä mä oon myös pettynyt vähän näihin tarroihin, että neljäs luukussa on tarra. Niin, tämä voi olla vähän semmonen niin. Ehkä, mutta meidän lapset rakastaa tarroja. Kyllä tykkää tarroista, mutta että mä luulen, että sit ne odottaa leluja lelukalenterista. Mm. Kun tässä oli pari luukkuu, missä oli silleen, nää oli samassa luukussa. Ai. Niin. Olikohan se vahingossa? Eli jos sun pitäisi ränkätä nyt nämä joulukalenterit, muumi, ryhmähau tai tää? Just tosi järjestyksessä mä sanoisin, muumi paras, ryhmähau kakkonen, tää kolmonen. Muumikalenteri 26€, ryhmähau 31€. Pipsapossu 36. Kelaa. Eli kallein ei ole välttämättä niin, paras. Ja halvin oli niin kuin meidän mielestä paras. Siinä kuulit. Sitten katsotaan tähän loppuun vielä, että mitä viime joulun joulukalenterissa oli. Ja joo, mikä aiheutti pettymyksen. Onks meillä ne viime vuoden leulut? Joo. No tässä. Niin tässä on todisteita siitä, että me kyllä säilytetään ne joulukalenterin leulut. Joo, meillä on niin kuin hyvissä leikeissä nämä ollut. Etenkin erittäin iso suositus tälle Peppi-joulukalenterille. Tämä on vähän vastaava mun mielestä kuin toi muumi. Täällä on niin kuin kaikki nämä Pepin hahmot. Nämä on ollut niin kovassa käytössä, että joiltakin on lähtenyt jalat irti. Toi on kyllä Frozen. Täällä niin kuin Tommit puuttuu, siitä on tullut tällainen merirosko. Niin. Mutta täällä on niin kuin jokaisesta luukusta tuli yksi Peppi-hahmo
Ja näillä on niinku kiva. Yhdestä tuli kahvipanna. Mutta se oli kaakaopanna. Yhdestä tuli myös tämmönen. Kakko. Niin, mutta ne oli niinku niin. Aika hienon näköiset sit kuitenkin. Mutta kaikki muut oli näitä oikeita Peppi-hahmoja, paitsi yksi ryhmähaulelu, mikä ja tässä on Peppi, siltäkin on lähtenyt se standi pois. Mutta ihan hyvin täällä voi niinku leikkiä. Mm. Ollut kovas käytös. Eli Peppi-kalenteri voi suositella. Yhdessä oli myös huvikumpu sisällä. Niin ja jos nyt täytyis, nyt sun pitää, jos sun pitää jollekin suositella nyt, notitta, kerro sä, ostanko mä sen Muumin vai ostanko mä sen Pepin, niin kumpaa sä suosittelisit? No ehkä mä sit valitsisin sen mukaan, että mistä se lapsi tykkää. Niin, että jos ei se tiedä Pepistä mitään, niin ehkä, ja se rakastaa Muumia, niin ei ehkä tyrkkää. Kokeile tätä. Et ehkä sen mukaan. Joo. Mut sitten tää. Okei, tää, mulla oli tosi kovat odotukset tähän, eli Schleischin. Joku tämmönen kalenteri, missä on tämmönen eräjormailuukko, tämmönen vaeltaja, jolla on reppu ja siellä on radiopuhelinta ja kuppi. Ja vähän niinku tämmönen, kai mä näin itseni tässä, että daddy, it's daddy. Daddy Afrikassa. Joo, ja sitten tässä on tämmösiä eläimiä. Nää Schleischin eläimethän on tosi hienoi, mut näitä tuli vaan, olikohan tää siinä? No, oli, oli. Että niitä oli kolme. Joo, nää oli kyllä siis hienoimmat, kun tuli eläin. Mm. Mut joskus saattoi tulla niinku tämmönen puunkanto. Tai näin pieni piirakan palanen. Sitten lapsi on vähän silleen, että mikä tuo on? Niin ja se mittakaava on niin kuin silleen, että jos tässä on tämä ukko, niin tuossa on tuo piirakka. Että se menee niin kuin just tämän äijän käteen tai tuonne rinkkaan. Mm. Joo. Ja sitten tässä kalenterissa kävi niin kuin just niin, tai sitten saattaa tulla kahvikuppi. Tai yhdessä tuli semmosia ihan pieniä kultakolikoita, ne on hävinnyt. Niin kuin tässä oli semmoinen aare. Tämä äijä etsi jotain aaretta jossain safarilla tai jotain. Ja sitten tällä pikku linnun muna tuli, joka oli vaan läpinäkyvä muna. Ja sitten siitä meidän lapset oli silleen, niin se on semmoinen pääsiäismunan niinku kuori, semmoinen, minkä sisältä se yllätys pitäisi tulla. Mutta niin. Sitten siellä ei ollut mitään sisällä, ei edes tota lintua. Niin... Tämä tuli erillisessä luukussa. Niin se oli pettymys. Se oli vähän niinku... Mutta nämäkin on laadukkaita, siis onhan tämä laadukas on, kamaa. Onhan, ja niinku kokonaisuutena tämä on niinku niin. Kiva. Mutta sitten kun ne tulee yksitellen, niin sitten noin pienimmät ei oikein... ollut kovin mieleisiä. Niin, kyllä siinä vähän ehkä niin kuin itku tulee puseroon, kun toinen vetää Peppi-juttuja ja sitten toinen saa tämmöisen yhden pienen radiopuhelimen. Laittakaa kommentti, jos te tykkäsitte tällaisesta joulukalenteri-avaus-esittely-unboxing-videosta, niin ehkä me voidaan ensi vuonna ostaa vähän enemmän joulukalentereita ja esitellä niitä. Mm, tai ehkä tänä vuonnakin jäi aika monta esittelemättä, että vaikka esiteltäisiin lisää. Tässähän on jouluun vielä aikaa. Kiitos, kun katsoitte meidän videon ja me nähdään ensi videolla. Moikka! Bye bye!